Käy. Tässä on pikku afterwork jumppa. Jumppa käynnissä. Jumpa betti. Pitää mielen virkeänä. Saa vääntää koodin ja puottiin päivät pitkät. Miten se ajatus, konsepti, unelma, idea, mikä silloin reilu puoli vuotta sitten oli, kun kuvaukset aloitettiin, niin miten se on kehittynyt tai muuttunut? Tai... Mä en muista, mikä meidän unelma oli. Mikä se oli? Palataan, hypätään aikakoneeseen nyt vähän. Ja mitä te silloin kelasitte? Ehkä enemmän... Puhutaan nyt ihan siitä. Ajatellaan sitä, että mitä te juuri puoli vuotta sitten kelasitte enemmän mun mielestä mulla ja Mikaelilla se on ollut, jos miettii, että mä puhun nyt omasta puolestani, mutta myös varmasti Mikaelin puolesta, että miksi me ollaan yrittäjiä, niin yksi syy on se arkitekeminen. Että jos mun pitäisi niinku kuvata, että mikä mun niinku lopputavoite on, niin ei ole mitään sellaista selkeää, että mä haluan niinku olla multimiljonääri tai jotain tämmöistä. No kai se on nyt toinen tuo jokaisella. Se on tavallaan sivutuote siitä. Ja seuraus oikeastaan siitä, että tai se on mittari vaan siitä, että kuinka hyvin sä oot hoitanut sun duunis, mutta se ei ole niinku se tavoite, mitä tavoitellaan. Kyllä mä ainakin, siis mulla on nyt 7. firma menossa ja kyllä mä täälteen ne massit. No niin näin. Siis mutta niin kuin mä sanoin, että mä kävin itse käynäkaupan treenaamassakin, se ulkonäkö on sivutuote siitä, että jotkut tulokset paranee ja näin edelleen. Tää kauneus on... ei, mutta se pitäisi mennä niin että me ei hirveästi, jos ollaan ihan superrehellisiä, aika vähän Mikaeli tai Antti ja kumppaneiden kanssa, joiden kanssa aktiivisesti tehdään, niin aika vähän me puhutaan siitä, että 5 vuoden päästä ollaan jossain tämmöisessä tilanteessa. Ja ei, tavallaan niinku, mä koen, että mä jaksan olla puoli tuntia viikossa sohvalla. Se on niinku se maksimi. Joka tarkoittaa sitä, että mun pitää olla tekemistä. Mä tiedän, että mä tulen seuraavat 50 vuotta tekemään juttuja. Jolloin se tekeminen on se enemmän se juttu. Ja sitten meillä on niinku tai jos me mennään puoli vuotta taaksepäin, niin meidän tavoite oli, niin kuin me oli tietyt liikevaihtotavoitteet, tietyt kävijämäärätavoitteet, tämmöiset liikevaihtotavoitteet on mennyt roskiksesta alas niin kuin markkinamuutoksen ja sen takia, että järjestelmä business pienyrittäjille on muuttunut. Mutta sitten taas varausmäärätavoitteet ja tämmöiset, niin ne on niin kuin mennyt siihen suuntaan, mihin me halutaan. Eli te olette joutunut muuttaa teidän businessmallia. Se on aika karu, kun sanotaan, että sä myyt jotain tuotetta, mikä maksaa siis pienyrittäjän 49 € kuukausi, toinen tulee ja tuo ilmaisen tuotteen markkinoille. Ja sitten taas niin kuin sanotaan, että sen kokoinen mörkölle, joka sen kilpailevan tuotteen toi, niin ei se ole niille siitä kiinni, että tekee sen 10 000–30 000 € kuukausi liikevaihtoa. Mutta itse asiassa meille se on. Toihan on se niin kuin mitä esimerkiksi Facebook harrastaa kovasti. Joku tekee jonkun hienon oivalluksen, oli se live-video tai oli se joku niin kuin tällainen paikallinen arvostelubisnes, jossa jollain on joku pieni sauma tehdä massia. Sitten tulee monsteri paikalle. Joo. Ja roms ja sen jälkeen... Joo, sieltä on... Ja joko ostaa sen pois, tekee perustajista miljonäärejä tai sitten tekee se itse. Mutta siis toi on niinku, mitä mun mielestä pitäisi tehdä. Siis niinku kaikki startup-skennessä puhuu hienoista ideoista ja validoidaan sitä ja just innovoidaan. Näin. Ja siis se kaikki on mun mielestä ihan täysin paska puhetta. Suomessa et saa rahaa, että sä voit aidosti innovoida. No siis se on mun mielipide, että sä et vaan saa. Ja se aika, mitä sulla menee siihen, niin se on niin käsittämättömän pitkä, että siinä vaiheessa, kun sä oot periaatteessa kaiken opetellut ja todistanut, että okei, tässä business case on järkeä, niin sen jälkeen ne mörkölit tulee niin kuin siihen business caseen. Joten sä oot koko sen pohjatyön rakentanut. Firma, mitä mä ihailen, ja mun oma idoli, Rocket Internet ja Oliver Samwer. Mun mielestä se business-malli on siis mun mielestä se on maailman paras. Kopioidaan Jenkeistä todistettu business-malli ja tehdään se sellaisilla markkinoilla, missä sitä ei vielä ole. Sitä me tehdään niin kuin tässä niin Varakkomin ohella kanssa ja hyödynnetään periaatteessa sitä olemassa olevaa infrastruktuuria ja niitä kumppanuuksia ja pusketaan niin kuin nopealla eksekuutiolla, missä me ollaan vahvoja ja sitten taas keissejä ulos. Koska suurin osa firmoista muutenkin, isoimmat ongelmat mennään isojen mediatalojen ongelmiin tai niin kuin isojen talojen ongelmiin, niin ne on siitä nollasta lähdöstä. Ne ongelmat on nollasta ekaa miljoonaa. Se on niin kuin se pätkä, mikä on ihan tuskainen tie niin kuin isommilla organisaatioilla. Jos sulla on vähänkin korporaatiopääkoppa,
niin 0 miljoonaa et tuu ikinä pääsee. Koska siinä pitää niin paljon mennä periaatteessa puolivalmiilla kautta, pienemmän rahalla kautta, sillä tai tällä, jolloin iso osa mediataloistakin esimerkiksi, jos ne jotain lanseeraa, niin ei mekään olla siitä yleensä ei olla oltu superhuolissaan sen takia, että me tiedetään, että se on hidasta ja kankeata se tekeminen. Ja ketterä tiimi siinä kohtaa usein voittaa. Fonectal se haaste meidän niin vara.comin suhteen Fonectal haaste on se, että ne teki siitä kärjen. Ne teki siitä niin kuin pienyrittäjille kärjen, että ne ajaa sen ajanvarauksen sinne käyttöön, jolle saa suhteen sinne firmaan, koska se ajanvaraus on ihan keskiössä siellä. Ja sitten ne myy sinne muuta, AdWordsia, kotisivuja, muita Fonectan tuotteita, mitä niillä on sitten taas repukana. Eli ne teki siitä semmoisen kärjen, minne vaan menee sisään sinne. Eli teidän firman ehkä yksi mahdollinen tulevaisuuden kuva on olla Suomen Rocket Internetti. Siis on ihan selkeästi. Siis on. Mitä kaikkea? Siis Viimeisenä kysymyksenä. Mitä kaikkea teillä tulee olemaan vuoden päästä? Siis, No meillä on nyt jo niinku aika paljon, tällä hetkellä meillä on 8 tuotetta meidän portfoliossa. Niistä on 3 livenä. Kesän aikana lanseerataan 3 lisää, syksyllä on tulossa 2 ulos. Et tällä hetkellä meillä on tiimi kasvanut, meitä on noin 30 tällä hetkellä. Et niinku, tarkoitus on mennä siihen suuntaan. Meillä on Rocket Internetin varoja, me hyödynnetään mediakumppaneita niin katsomaan ne valtavat markkinointikustannukset, mitä meillä on. Ja sitten taas niinku, ehkä siinä samassa, niinku, että Suomen Rocket Internet, me tehdään pelkästään media-alan juttuja. Me ei mennä fintechiin, me ei lähdetä niinku verkkokauppoihin. Me tehdään pelkästään juttuja, jotka on niinku marketplace lähestymistavalla, koska se me osataan. Siihen meillä on tavallaan se perusstruktuuri kunnossa, että sitten se muu menee vähän niin kuin sähläämiseksi näillä resursseilla. eli markkinapaikat ja työkalut niiden markkinapaikkojen takana yrityksillä, siinä on niin kuin ehkä 2 sellaista, mitkä tällä hetkellä yhdistyy. Et vara.com ja sen takana on ajanvarausjärjestelmät ja sitten on rekrytointiportaali, sen takana on rekrytointityökaluja yrityksillä. Et sulla on niin kuin, niin sulla on kuluttajakulma ja sitten siellä on se yrityskulma periaatteessa näin. Aivan älyttömän kiinnostavaa onkin palata takaisin. Tämmöinen jälkiviisastelu on niinkö mukava. Se oli siis puoli vuotta sitten oli tommoinen. Sehän on niinku normaalibisneksessä lyhyt aika. Se on normaali bisneksessä lyhyt aika ja onhan mullakin 9 vuotta nyt yrittäjyyttä takana, niin puoli vuotta sitten istuin persiilleen ja kävin pohtimaan, että miten tästä firmasta tulee taas niin kuin minun näköinen ja mitä asioita pitää tehdä ja tavallaan semmoinen, mä olin ennen kuin lähdin tekemään tätä Trompait-juttua, niin mulla oli ollut pläänit se, että nyt Mippi-kommia, nyt sitä ja tätä ja tuota ja blaa. Eli siis kansainvälisiä TV-alan messuja. Joo, kyllä. Ja sitten meillä oli taustalla tämä Tekes-projekti ja soft launchingkin ja mä kirjoittelin Tekes-raporttia silloin puhtaaksi taas niin puoli vuotta aikaisemmin tapahtuneesta soft launchingista. Ja tavallaan siinä raportin kirjoittamisen yhteydessä mä tajusin, että tämä on aivan älyttömän hias ja iso askel. Ja että liian monta asiaa on vielä niin kesken ja vaiheessa ja sirpaleisena Hertan maailmassa. Ja se on mitä kaikki, semmoinen... luettele ne asiat, mitä silloin, ne vuoren kokoiset asiat, mitkä piti tehdä niin kuin lähitulevaisuudessa. Eli minä päätin, että nyt tapahtuu semmoinen restartti. Ja niin luettele ne asiat, mitkä silloin oli suunnitelmissa, ne, mitkä niin, oli ennen jotka kuin hylkäsit. Niin. Joo. No oli sen kansainvälistämisen jatkaminen ja ikään kuin peli edellä meneminen, koska Hertan maailmassa oli tapahtunut hetkellisesti tämmöinen, no miten mä sen selittäisin? Tavallaan kun monta vuotta on tehty asioita ja vuoteen 2009 mennessä oli jo Hertan maailman brändistä syntynyt sitä, tätä ja tuota, niin muutama viimeinen vuosi oli jotenkin keskitytty menemään pelkästään peli edellä. Ja sitten kun tuo pelimaailma on niin erilainen maailma, ansaintalogiikka on niin erilainen, suurin osa peleistä on aikuisille tuotettua ja liiketoimintamalliltaan siis täysin erilaista kuin mitä lasten pelin jutut. Ja se on hirveän vaikea maailma voittaa. Siellä on niin valtavasti kilpailua. Kyllä, joo. Ja tavallaan niin rahoittajille sen jumppaaminen ja se meidän soft launchingkin tarkoitti sitä, että me testattiin USA, Seelannissa ja Englannissa ja Irlannissa meidän suomenkielisen pelin käännöstä. Ja jo siinä prosessissa mä tajusin, että kun kävin sitä Tekes-raporttia sitten läpi, että tässä on niin paljon semmoisia yksittäisiä asioita pelkästään tämän pelin kansainvälistämisessä. Saatika sitten se, että
palasin alkujuurille ja käsitin itsekin sen, mistä olen lähtenyt alun perin liikenteeseen, että mistä hertan maailmassa on kysymys. Niin tavallaan painon jarrua ja istuin perseelle ja kävin pohtimaan, että miksi mä oon alun perin perustanut tämän firman, mitä se hertan maailma tarkoittaa. Plus sitten mulle jotenkin syksyllä vasta meni jakeluun se, että kuinka tunnettu ja suosittu herta on kotimaassa. Ja kuinka paljon multa on pyydetty, että miksi täällä ei kotimaassa ei tapahdu mitään, miksi ei tule uutta sitä ja tätä ja tuota. Niin silloin mä ajattelin, että nyt minä puhallan tämän pelin poikki ja istun kaikessa rauhassa. Mä inhoon kiirettä ja se kiire on niin kuin siivittänyt vuosien varrella tekemistä ja sokeuttanut ja ollut semmoinen ikään kuin putkinäkö sen takia tekemisessä koko ajan. Että ei ollut aikaa ja rauhaa pohtia, että miksi näitä liikkuja ikään kuin tehdään, vaan koko ajan se kauhea nämä kuolemanlinjat, deadlineit verkkokalavoilla. Vaan niin Suurin osahan niistä on itse keksittyjä. No ja niistä tulee kuitenkin stressi. No toisaalta. Tai itse järjestettyjä ainakin. Nimenomaan. Ja toisaalta sitten nämä on myöskin niin kuin, tietysti asiakkaan asettamia deadlineja, mitä kohti täytyy vaan niin kuin pystyä puskemaan. Ja mä oon ollut aina hyvä puskemaan niissä ja kaikki on aina tuotettu aikataulussa ja enemmän ja nopeammin kuin mitä on niin kuin ollut tarkoituskaan. Se on ihan hyvä tapa väsyttää itseänsä. Se on totta. Ja kadottaa sen punaisen langan. jutun. Niin, ytimen. Ja minä sitten niin älysin, että nyt pitää vaan niin malttaa, istahtaa ja mennä ihan semmoisten perusasioiden äärelle takaisin, että mitä se tarkoittaa se hertan maailma. Ensinnäkin mitä se tarkoittaa mulle, mitä ne on arvon maailmat ja minkä takana minä haluan seisoa ja milloin mä olen linjassa itteni kanssa ja niin kauhean monta asiaa. Samalla oli niin ymmärrys, että on helvetin iso möykky asioita, mitkä mä osaan, mitkä on pitänyt opetella, mihin aikaa on mennyt. Ollut erilaisia tuotantoja, erilaisia projekteja. Ja sitten yksi semmoinen tärkeä asia kanssa, minkä älysin, että rönsyileminen saa luvan riittää. Että mä olen sisällöntuottajana arvostettu. Olen saanut istua kiinnostavissa palavereissa isojen tekijöiden kanssa ja olen käyttänyt hemmetisti aikaa ja tupakkia siihen, että olen kehittänyt alihankintana konsepteja, joita oltaisiin kyllä mielellään haluttu, mutta sitten hupsraha onkin loppunut tai jotakin muuta. Niin nyt mä tajusin, että mä lakkaan rönsyilemästä. Opit sanomaan ei. Yes. Joo. Ja vaikka se intohimo on tehdä ja käsikirjoittaa saa kiksejä aina siitä tästä ja tuosta, että olisi kiva tehdä kaikille jotakin. Niin mä ajattelin, että nyt tää mun Mimmi, herta on suosittu kotimaassa. Ja että mä tavallaan koko ajan kaadun siihen, että mitä tahansa tehdäänkin, niin se herta on sirpaleisena ihan visuaalisesti, graafisesti, tavallaan se sanoma ja mitä tahansa. Että se on mun tehtävä kirkastaa nyt tämä hertan maailman sanoma ja palauttaa se. Ja ensin palauttaa tavallaan se arvomaailma ja ajatusmaailma tricks näin ja sen jälkeen viedä se seuraavalle levelille. Vähän niin kuin, että kun muistit taas, että suomalaisissa kodeissa niin. Kaikki lapset osaa laulaa sen laulun. Ja nyt osaa jo kaikki aikuisetkin laulaa. Niin. Ja se, mikä tässä oli oikeastaan kivaa, niin mä tuohon Susanna Sivoseen törmäsin. Ja hän on tämmöinen siis käsittämätön lahjakkuus design-maailmassa ja 4 pienen lapsen äiti ja sanoi mulle sitä, että ymmärrätkö Niina, mitä se tarkoittaa tuo hertan maailman jingle, kun rupeaa kuulumaan hertan maailma. Se on vanhemmille semmoinen, ärsyttävää, että taas tuo sama niin soi. Mutta se on myöskin semmoinen signaali, että hei, nyt lapsi on turvassa, nyt aikuinen voi keskittyä tekemään jotakin muuta. Ole Facebookissa. Esimerkiksi, tai ehkä kotitöitä tai töitä tai jotakin muuta. Joo. Mä oon Facebookissa aina, kun laulu soi. Okei, no niin. Mutta se, että mulla ei ole ollut oikeastaan sitä ymmärrystä, että vaikka niitä pelejä on pelattu hemmetisti ja vaikka, että 80% kohderyhmästä 3-6-vuotiaista hertan maailma tavoittaa niin joka viikko. Niin se on aika kova juttu.